varmaan riittävän rohkea pitää olla. Täytyy olla uskoa siihen, niin kuin, että mistä kohtaa se markkina löytyy, on se sitten oma niitsensä tai isompi markkina, mutta mennä rohkeasti asioissa eteenpäin, löytää se oma pieni palanen, oma kakun palanen tai muuta vastaavaa. Tehdä se äärimmäisen hyvin. Puhuttiin detaljeista, tavallaan detaljien niin kuin tekemisestä. Ne nyanssit merkitsee, on se sitten alussa, lanseerauksessa, markkinoinnissa tai jonkun muun asian tekemisessä, ne pienet asiat jää mieleen. Sä voit yhden kerran ehkä tehdä sen asian vain. Ja valitettavasti tämmöinen norsun muisti digitaalisella puolella on aika valtava. Ja joukkomuistista kun puhutaan, niin se kaikki töppäykset, mahdollisuudet sieltä muistetaan. Mutta myöskin se toinen puoli, jos sä onnistuit jossakin, teet jotain vähän erilainen, vähän rohkeammin, vähän paremmin, niin varmasti sut annetaan jotakin tulevia asioita ehkä vähän enemmän anteeksi. Varmaan hyvä esimerkki on niin kuin tuolta verkkokaupassa, mitä maailmalla niin kuin tällä hetkellä tapahtuu. Ajatellaan sitä käyttökokemusta, customer experience, miten se niin kuin pystytään niin kuin parhaimmillaan tekemään, niin voisi väittää, että niin kuin hyvissä kaupoissa se asiakaspalvelu, se fiilis, se brändin fiilis on tuotu niin kuin sinne viimeiseenkin piirtoon. Miten sä tilaat lisää, miten sulle suositellaan, miten sä pystyt ottaa sen ostoskoriisi mukaan. Yksinkertainen esimerkki, sä voit jatkaa ostamista muutaman päivän jälkeen, sun ei tarvitse kirjautua välttämättä sinne kauppaan, vaan se ostoskori tietää, kuka sä oot, tai tunnistaa, että sä oot käynyt siellä aikaisemminkin ja sä voit kasata sinne tuotteita. Pieni asia, ei sessio pohjasta, vaan tämmöistä niin kuin asiakkaan huomioimista erilaisilla välineillä ja niiden viimeisten pienten nyanssien niin kuin hiominen. Se on niin kuin hyvän palvelukokemuksen merkki. Yksi ja mielenkiintoinen esimerkki tuli tuossa vastaan, jossa eräs uimapukuvalmistaja oli miettinyt, että minkälaisia kohderyhmiä on vielä olemassa ja katsoi omaa asiakasportfoliota ja totesi, että on ehkä olemassa vielä jotain segmenttejä, mihin ei uimapukuja valmisteta tai mihin ei tällä hetkellä niitä myydä. Ja he löysivät musliminaiset, eli segmentoivat ei-asiakkaita. Ja mielenkiintoista on tietenkin ajatella, että minkälainen uimapuku musliminaisille voidaan laittaa. Ja jos jossain vaiheessa käy googlaamassa, että Muslim Women in Swimwear, joka tietenkin on vähän erikoinen googlaus, mutta sieltä löytyy ihan muodinmukaisia vaatteita ja varmasti business menee aika hienosti.